Donbassin alue on tänä päivänä historian suurimman, hiljaisimman ja tappavimman piirityksen kuivuuden alla. Kuivuustilanne 53,0 neliökilometrin alueella ei ole mikään tavallinen kuivuus. Tästä vesikriisistä on tullut Kremlin luoma ja hallinnoima ihmisen aiheuttama katastrofi, joka on nyt täysin menettänyt hallinnan. Arviolta 3,5 miljoonaa Donetskissa ja Luhanskissa asuvaa ihmistä kärsii tästä kriisistä. Merkittävä osa tästä määrästä koostuu Moskovan omista kansalaisista ja miehitysjoukkojen venäläissotilaista. Alueella väitetysti oleskelevat yli 1 miljoona Venäjän kansalaista kamppailevat nyt paitsi Ukrainan tykistön myös kuivuuden kanssa. Lisäksi yhteensä 450 venäläissotilasta Donbassissa kohtaa saman vesikriisin, joten ottaen huomioon alueella olevat venäläissotilaat, yhteensä noin 1,5 miljoonaa venäläistä Donbassissa on vesikriisin partaalla. Tämä alue, joka oli aikoinaan Euroopan teollisuusjätti, on nyt muuttunut Pohjois-Afrikkaa muistuttavaksi Saharan autiomaaksi. Tämä alue, joka tuotti ennen sotaa 220 miljardia dollaria tuloja vuodessa, on nyt kuivumassa vesikriisin vuoksi. Toisin sanoen Putinin miljardiluokan imperialistiset unelmat hukkuvat Donbassin kuivuviin tekoaltaisiin. Ei ole vettä, ei hygieniaa, ei toivoa. Alueen vesikriisin vuoksi tartuntataudit, radioaktiivinen pöly ja haitalliset aineet ovat alkaneet ilmaantua. Nyt paljastamme, että todellinen sota ei ole Donbassin etulinjassa, vaan syvälle juurtunut vesikriisi aiheuttaa paljon tuhoisampia vaikutuksia kuin itse sota ja vaarantaa miljoonien ihmisten elämän. Itse asiassa tämän vesikriisin juuret eivät ole luonnon tapahtumassa, vaan Moskovan järjestelmällisessä laiminlyönnissä ja strategisessa sokeudessa. Kremlin propaganda luo fantasiamaailmaa näyttämällä ruudulla rekonstruoituja putkistoja ja niin kutsuttuja modernisointihankkeita. Kenttätutkimusten tiedot ja raportit paljastavat kuitenkin tämän kullatun kuvan takana olevan mädäntyneen todellisuuden raakana selkeytenä. Totuus on, että Donbassin vesi-infrastruktuuri on nyt täysin romahtanut. Alueen elinehto, 133 kilometriä pitkä kanavaverkosto, joka kuljettaa vettä Siverski-Donetsk-joista, on nyt muuttunut hyödyttömäksi betonikasaksi. Venäjän armeija yritti vallata tämän linjan vuoden 2022 hyökkäyksen alussa pelastamisen verukkeella. He kuitenkin tuhosivat tämän massiivisen järjestelmän oman tykistötulensa ja epäpätevän johtonsa seurauksena. Järjestelmä oli aikoinaan tyydyttänyt 94% alueen veden tarpeesta. Nyt miehitettyjen Donetskin ja Luhanskin alueiden asukkaat kokevat täydellistä kaaosta vuoden 2025 paahtavan kuumuuden keskellä. Tämä luku sisältää satoja tuhansia Venäjän kansalaisia, jotka on tuotu tänne Venäjän sisämaista viimeisten 3 vuoden aikana. Vesi on lakannut olemasta oikeus elämään ja siitä on tullut mustassa pörssissä myytävä luksustuote. Kaupungin vesiverkostot ovat täysin romahtaneet. Vesi ei virtaa hanoista, ja kun virtaa, nesteen kutsuminen vedeksi on biologinen loukkaus. Paikallisten asukkaiden ja riippumattomien tarkkailijoiden raporttien mukaan tämä neste, jota on saatavilla vain muutaman tunnin viikossa, on yleensä sameaa tai keltaista, pistävän hajuista ja myrkyllistä seosta, joka sisältää raskasmetalleja. Paradoksaalisesti tämä kriisi iskee kovimmin Kremlin omaan kansaan. Venäläiset sotilastukikohdat Donetskissa, venäläiset jalkaväkimiehet etulinjassa ja Moskovasta uuden elämän lupauksella tuodut venäläiset byrokraatit ovat kaikki samassa myrkyllisessä kierteessä. Eturivin alueelta vuotaa raportteja, joiden mukaan venäläissotilaat eivät pysty huolehtimaan perushygieniatarpeistaan, kamppailevat täiden ja epidemioiden kanssa ja yrittävät jopa juoda omien ajoneuvojensa jäähdytysveden janon vuoksi. Suurvaltaa itseään väittävän armeijan kyvyttömyys toimittaa puhdasta vettä sotilailleen miehittämällään alueella on logistinen romahdus. Kremlin ratkaisua tähän tilanteeseen pidetään mustan huumorin malliesimerkkinä. Miehityshallinto on käynnistänyt tiedotuskampanjan, jossa väestöä kannustetaan käyttämään kivennäisvettä juomaveden sijaan. Asiantuntijat kuitenkin varoittavat. Asiantuntijoiden mukaan Donbassin pohjavesi ja kivennäisvesi ovat täynnä liiallista mineralisaatiota, sulfaatteja, öljytuotteita ja teollisuuskemikaaleja. Toisin sanoen Venäjän valtio pakottaa omat kansalaisensa ja sotilaansa juomaan pohjimmiltaan myrkyllistä kemikaalikoktailia. Tätä ei pidetä huolimattomuutena, vaan tappavana kokeena sen omaa väestöä vastaan. Moskovan väitteet Donbassin alueen infrastruktuurin korjaamisesta hukkuvat Venäjän endeemiseen korruptiosuohon. Miljardeja ruplia budjettivaroja virtaa Moskovan kenraalien ja paikallisten yhteistyökumppaneiden taskuihin, ei putkistoihin.
Esimerkiksi Venäjän puolustusministerin varaministeri Timur Ivanovin, joka valvoi kanavan rakentamista pidätyskavalluksesta, nousi esiin selkeimpänä todisteena järjestelmän mädäntymisestä. Vielä kauhistuttavampaa on kanavahankkeen pääurakoitsijoihin kuuluneen Isaiah Zakharovin elottoman ruumiin löytyminen kidutuksen jälkeisine jäänteineen. Tämä voi viitata siihen, että Donbassin vesi on paitsi likaista, myös veristä. Venäjän hallinto saattaa yrittää peitellä veteen liittyvää valtavaa korruptiotoimintaa sen sijaan, että se toimittaisi vettä alueelle. Samaan aikaan Moskovan tukema alueelle nimitetty johtaja Denis Pushulin kertoo Putinille kameran edessä, että tilanne on hallinnassa, samalla kun kulissien takana hänen hallintonsa väitetysti myy vesitankkereita yleisölle kohtuuttomiin hintoihin. Pushulinin päätös ottaa ohjat käsiinsä ja käyttää vesitankkeria kriisin huipulla ei riitä peittelemään tragediaa. Samaan aikaan Moskovasta nimitetyt aluetta tuntemattomat johtajat, jotka näennäisesti hyppäsivät paikalle laskuvarjolla, syventävät kriisiä teknistä tietämystä vailla olevilla päätöksillä. Venäjän rakentama ja suurena voittona julistama Don Joelta tuleva putki on täydellinen fiasko. Kuten Putin itse myönsi, tämä putki ei ole saavuttanut suunniteltua kapasiteettiaan. Putket ovat huonolaatuisia, pumput ovat riittämättömiä, eikä kuljetettavan veden määrä riitä edes miljoonien ihmisten väestölle ja valtavalle miehitysarmeijalle. Tämän vaikutukset ovat saavuttamassa uskomattoman kriittisen tason. Donetskissa ihmiset eivät pysty vetämään vessojaan, vaan täyttävät muovipusseja ulosteillaan ja heittävät niitä ulos ikkunoista. Toisin sanoen, entinen moderni kaupunki näyttää palanneen keskiaikaisiin olosuhteisiin. Ja ne, jotka on pakotettu elämään näissä olosuhteissa, ovat venäläisiä, joita Kreml väittää suojelevansa. Toisaalta alueella puhjenneesta vesikriisistä huolimatta Venäjän armeija on käyttänyt Ukrainan vesiinfrastruktuuria aseena vuodesta 2022 lähtien. Kuten olemme kuitenkin nähneet, tämä ase on kostautunut. Ei vain Donbassissa, vaan Kremlin vesikriisitaktiikalla on ollut sama vaikutus koko Ukrainassa. He yrittivät jättää Ukrainan ilman vettä räjäyttämällä patoja, kuten Harkovkan, Karlivkan ja Oskolin. Nämä toimet kuitenkin häiritsivät myös Donbassin hydrogeologista tasapainoa ja venäläisten elämää tällä alueella. Nyt heidän on pakko kohdata vesiongelma, jonka he itse myrkyttivät kaivamassaan kuopassa. Näiden yksityiskohtien mukaan Venäjän sotilasdoktriini sovelsi siis poltetun maan taktiikkaa veteen, mutta nyt Venäjän voitonlippua kantavat sotilaat kuolevat janoon tällä poltetulla maalla. Tästä vesikriisistä on tullut paitsi biologinen uhka, myös psykologisen sodankäynnin välineen, joka laukaisee sosiaalisen paniikin ja vainoharhaisuuden aallon. Venäjän miehityshallinto on alkanut syyttää kansaa kyvyttömyydestään toimittaa vettä. Tämä on autoritaaristen hallintojen klassinen taktiikka. Toisin sanoen, jos et pysty löytämään ratkaisua, luo vihollinen tuonne Venäjän kansallisen vastarintaliikkeen keskuksen NRC-lähteiden mukaan Donetskissa miehityshallinto suorittaa laajoja ratsioita koteihin vesivarkauksien verukkeella. Erikoistarkastusryhmät kiertävät kaupungin osia rikkomuskiintiöt kädessään. He purkavat ihmisten selviytyäkseen pystyttämiä tilapäisiä letkuja, varasäiliöitä ja jopa sadevedenkeräysjärjestelmiä ja julistavat ne laittomiksi. Voitko kuvitella valtion tunkeutuvan kansalaisten koteihin ja kriminalisoivan ratkaisuja, joita he ovat löytäneet juoksevan veden puutteen kompensoimiseksi? Venäjän hallinto pakottaa jo ennestään selviytyäkseen kamppailevat ihmiset maksamaan omasta epäpätevyydestään. Syyllisiksi julistettuja uhataan suurilla sakoilla. Tätä kuvaillaan uskomattoman taktiikan siviiliversioksi. Kreml käyttää vesikriisiä väestönhallinnan välineenä. Vedestä on tullut uskollisuuden valuuttaa. Yhteistyökumppaneille on vettä, mutta ei kyseenalaistajille. Tämä paine tuottaa kuitenkin odottamattoman tuloksen. Jopa venäjämielisen väestön keskuudessa on alkanut syntyä nurinaa ja jopa hiljaista kapinatunnelmaa. Telegram-kanavat pursuaavat paikallisten ihmisten vihaa. Nyt sosiaalisen median kanavilla ihmiset huutavat, että mutainen vesi virtaa, että pisaraakaan ei ole tullut viikkoihin, että koleraepidemia on käynnissä, mutta he salaavat sen. Näiden viestien kirjoittajat eivät ole ukrainalaisia agentteja. Nämä ovat ihmisiä, jotka luottivat Moskovaan, jotka heiluttivat Venäjän lippua. Nyt he kuolevat janoon tuon lipun varjossa. Terveyskriisi ei ole enää ovella. Se on nyt sisällä. Hygienian täysin romahtaessa keskiaikaiset taudit, kuten kolera ja punatauti, rehottavat Donetskin ja Luhanskin kaduilla. Sairaalat eivät voi steriloida, koska vettä ei ole. Väitetään, että tartuntaluvut ovat saavuttaneet tason, jota Venäjän viranomaiset pitävät salassa valtion salaisuuksina. Venäläissotilaiden keskuudessa alueella leviävät epidemiat vaikuttavat suoraan armeijan taistelukykyyn.
Sotilas voi suojautua luodeilta, mutta hän ei voi suojautua juomaveden bakteereilta. Venäjän voittamaton armeija kamppailee vakavasti mikroskooppisia vihollisia vastaan. Tämä aaltoiluvaikutus ei rajoitu fyysiseen terveyteen. Alueen ekologinen tuho on muuttunut tikittäväksi ympäristöaikapommiksi. Pohjaveden saastuminen hallitsemattoman kaivostoiminnan vuoksi on saavuttanut peruuttamattoman pisteen. Venäjän siirtomaa-aikainen kaivostoiminta on myrkyttänyt vesilähteitä kemikaaleilla ja metaanikaasulla. Ihmiset turvautuvat alkeellisiin menetelmiin, kuten muovipussien käyttöön veden keräämiseksi puiden lehdistä. 2000-luvulla keskellä Eurooppaa entisessä teollisuuskeskuksessa ihmiset yrittävät juoda vettä hikoilemalla lehtiä. Tämä on Venäjän lupaus sivilisaatiosta. Ja kauhistuttavinta ironiaa on, että alueelle tuodut Venäjän omat kansalaiset kokevat helvettiä uskoen löytävänsä paratiisin uudesta Venäjästä. Ne, jotka tulivat Donbassiin uskoen Moskovan propagandaan, etsivät nyt pakoreittejä, mutta ovat loukussa. Mariupolin entisen pormestarin mukaan kaikki jotka voivat lähtevät, koska siellä eläminen on mahdotonta. Jäljelle jääneet ovat epätoivoinen, vihainen joukko, loukussa avuttomuuden, tautien ja Venäjän poliisin ratsioiden välissä. Putin radikalisoi omaa kannattajakuntaansa janon kautta. Taktisen kurjuuden tuolle puolen strategiselle horisontille katsottuna Venäjän tulevaisuus Donbassissa näyttää olevan vaarassa, ei vain nykyhetki. Tätä vesikriisiä ei määritellä tilapäiseksi logistiseksi häiriöksi, vaan uskomattoman vaikeaksi humanitaariseksi ongelmaksi ratkaistavaksi sekä geopoliittisesti että ekologisesti. Venäjän suurin strateginen uhkapeli alueella oli Donbassin taloudellinen integrointi Venäjään, mutta ilman vettä ei ole teollisuutta. Ilman vettä terästehtaat eivät toimi. Lisäksi ilman vettä ei ole maataloutta. Moskova halusi suojella Donbassin teollista potentiaalia omalla tavallaan. Se näyttää kuitenkin tuhonneen tämän potentiaalin aiheuttamallaan vesikriisillä. Nyt Kremlillä on käsissään myrkyllinen haamualue, jonka taloudellinen arvo on 0 ja joka vaatii jatkuvia tukia. Vielä hälyttävämpää on, että tällä kriisillä on radioaktiivinen ulottuvuus. Neuvostoliiton aikana Unikommunarin kaivoksella tapahtunut kokeellinen ydinräjähdys jätti jälkeensä radioaktiivisen hautausmaan syvälle maan alle. Asiantuntijat varoittavat, että hallitsemattomat vedenpinnan muutokset ja kaivosten tulviminen aiheuttavat näiden radioaktiivisten isotooppien sekoittumista pohjaveteen. Asiantuntijat, kuten Pavel Lyshansky, ennustavat, että saastunut vesi sekoittuu kokonaan pohjaveteen vuoteen 2026 mennessä. Tämä tarkoittaa, että Donbass ei ainoastaan jää ilman vettä, vaan myös mahdollisuus, että alueen vesi muuttuu radioaktiiviseksi myrkylliseksi, tulee esiin. Tämä saaste ei ehkä tunne rajoja, tämä vesikriisi on ympäristökatastrofi, joka etenee kohti Venäjän omaa aluetta, Rostovin aluetta. Joten vaikka Putin haluaa tuhota Ukrainan, hän on saattanut laukaista kriisin, joka myrkyttää myös hänen omia rajaseutujaan. Toisaalta tilanne näyttää aivan yhtä synkältä ukrainalaisille. Miehitettyjen alueiden jäljellä oleva ukrainalainen väestö on Venäjän hallinnon panttivankina. Venäjä käyttää vettä aseena pakottaen nämä ihmiset joko alistumaan tai kuolemaan. Tämä strategia kuitenkin pahentaa entisestään Venäjän jo ennestään tahraantunutta mainetta kansainvälisellä areenalla. Vuoden 1949 Geneven sopimuksen mukaan miehitysvalta on velvollinen tyydyttämään siviiliväestön perustarpeet. Venäjä ei kuitenkaan täytä tätä velvoitetta, vaan tekee selvästi sotarikoksia katkaisemalla veden jakelun, pommittamalla infrastruktuuria ja tuomitsemalla ihmisiä myrkytettyyn veteen. Myös Kremlin-Krimin vesimyytti on romahtanut tässä prosessissa. Venäjää, joka vuosia syytti Ukrainaa vesimurhasta, syytetään nyt todellisesta vesimurhasta hallitsemillaan alueilla. Venäjän sotakoneisto saattaa häiritä yleisöä absurdilla propagandalla, kuten lännen syyttämisellä, ihmetunnelien lupaamisella ja sateen aiheuttavien lentokoneiden lähettämisellä. Krimin vesihuollon ajatus, jota jopa Elon Muskin kaltaiset henkilöt ehdottivat aikoinaan rauhan aloitteena, on kuitenkin muuttunut Venäjän käsissä tekniseksi ja hallinnolliseksi fiaskoksi. Venäjä on osoittanut, ettei siltä puutu kapasiteettia ja tahtoa ja teknologiaa veden hallintaan. Tämän seurauksena Donbassin vesikriisi voi olla merkki siitä, että Venäjän valtion kapasiteetti ei kykene selviytymään tästä ongelmasta. Jos suurvalta ei pysty asentamaan putkia miehittämällään 100 kilometrin alueelle, ei pysty toimittamaan puhdasta vettä eikä pysty estämään epidemioita, kyseinen valta määritellään paperitiikeriksi. Tämä kriisi on osoitus siitä, että Venäjä on paitsi sotilaallisesti, myös hallinnollisesti ja siviilillisesti raunioina. Asiantuntijoiden mukaan ilman vettä ei ole valtiota, ja Donbassissa ei ole enää Venäjän valtiota, vain Venäjän tyranniaa ja Venäjän janoa.
Donbassin hanoista virtaava samea, myrkyllinen neste on itse asiassa Putinin hallinnon ydin, likainen, myrkyllinen ja tappava. Niinpä Moskova tarjosi pelastamilleen ihmisille valheita veden sijaan, tauteja vaurauden sijaan ja radioaktiivista aavikkoa tulevaisuuden sijaan. Tätä kriisiä pidetään Kremlin korruption, välinpitämättömyyden ja strategisen sokeuden seurauksena, ei Ukrainan tykistön, venäläisten sotilaiden armeijassa, vaan myös heidän oman valtionsa luoman kuivuuden. Ja he ovat häviämässä tämän taistelun. Historia kertoo, että imperiumit romahtivat kuivuuden vuoksi. Donbassin kuivuvia jokia ja myrkytettyjä kaivoja pidetään nyt Putinin venäläisen maailman unelman hautakivinä. Hanat ovat kuivuneet, kärsivällisyys on loppunut ja lähestyvä myrsky saattaa tulla tulen, ei veden kanssa. Mitä mieltä olet tästä asiasta? Odotamme innolla kommenttejasi ja tykkäyksiäsi. Kiitos katsomisesta.